jos mulla olisi vuosi aikaa elää, niin mitä mä tekisin? Vastaus oli aina, että mä tekisin levyn. Ja sit mä tajusin, että mun on pakko lähteä tekemään musaa. Mä oon Elisabeth ja mä oon laulaja ja lauluntekijä. Musiikki on kauneita silloin, kun sanat ja melodia tukee toisiaan. Melodiat on ehdottomasti mun tämmönen niinku ollut silloin nuorempana ainakin se juuri. Se voima tai se ensimmäinen niinku pieni innostus. Ja sit mä pääsen pienon ääreen ja sit mä improvisoin. Musiikki on aina ollut läsnä mun elämässä. Ihan pienestä asti. Mä oon syntynyt varmaan sen kanssa vaan. Kun mä sävellän, niin mä pikemminkin tunnen itsessäni vaan todella paljon. Mä yritän säveltäessä saada sellaisen tilan, että mä oon itseni kanssa niin autenttinen kuin mahdollista, että mä en niin kuin suodata mitään, että mä en niin kuin estä mitään itsessäni. Sä kuulet, kun jotain on aitoa ja silloin se koskettaa. Mä koen, että ehkä mun tarkoitus on löytää itsestäni semmonen joku totuus ja laittaa se musiikiksi. Ja sit kun muut kuulee sen, niin sit se voi herättää niissä jonkun ajatuksen heidän totuudestaan. Että kuka on ja mitä haluaa olla ja mihin on menossa. Ja tämmöset niin kuin elämän aika syvät ja isot kysymykset. Ne biisit, mistä mä pidän, ja varsinkin ne melodiat ja ne harmoniat, jotka jotenkin koskettaa mua, niin ne niin kuin saa mut ihan silleen, mulla tulee semmoinen olo, että mä lennän. Ja musta tuntuu, että siitä tulee se omakin tarve, että mä haluaisin, että muutkin saa sen saman tunteen, että ne pystyy lentämään sillä, että ne kuuntelee mun musiikkia.